Moi! Moro. Se mulla on ollut rankka viikko oikeesti. Tosi iso tutoreita ja sit toi seminaaria. Sitten pitäisi jaksaa vielä niitä e-bileetkin funtsia oikeesti. Niin pitäisi joku video keksiä. Ja Kiva. mistä me saadaan näyttelijät? Kuka kirjoittaa käsikirjoituksen? Joo. Mikä tää on? Ei herra isä, ei oikeesti. Hei! Mulla on kesken tää. No ei nyt tätä ainakaan. Meanwhile in Sweden. Kalle. Tätä ruotsin teemaa nyt on nähty jo. Tää on pakko nähdä. Pow! अंबर से गया है उतारा तुझे मेरे लिए अंबर से गया है उतारा मैं तेरा सुपरमैन तू मेरी Welcome to Bollywood.